jos sulla on selkäjumissa, sä käyt jumpalla, fysioterapialla. Niin semmoinen pieni satsaus kuin se, että miten sä nukut. Ja sit sä nukkumalla parannat omaa oloasi. Voiko se sen helpompaa enää olla? Aika nopeasti maksaa itsensä takaisin. Maski todella kyllä. Mm. Minun selkäni on huono. Aamuisin kun heräsin, jos olin nukkunut enemmän kuin 6 tuntia, niin mun kädet ei toimi. Ja koska minulla on viisas mies, sehän rupesi sitten puhumaan, että pitäisikö hankkia uusi sänky. Et me oltiin meidän tuttavan luona yökylässä ja sitten seuraavana aamuna, kun mä heräsin ja tajusin, että mun olo onkin äärimmäisen hyvä, niin katoin, että minkä merkkinen sänky ja siitä löytyi sitten tämä Unicoldin merkki, että todettiin, että tämä on hyvä. Sänky on ollut meillä nytten 1,5 vuotta. Mm. Aamulla näkee kyllä itse asiassa vaimosta, että aika paljon paremmin pääsee liikkeelle. Kiitos. Todellakin tykkäsin asiakaspalvelusta. Huomioi kyllä just, että minkälaisia asiakkaita me ollaan. Ja sitten se koulutus siihen uniergonomiaan ja tähän, niin se tuli sillä tavalla luontevasti. Se ei ollut paasaamista, se ei ollut saarnaa, eikä se ollut sitä myyntipuhetta, vaan se oli sitä, niin kuin, että he oikeasti halusivat löytää meille sopivan tuotteen. Siitä jäi silleen aika harvinaisen hieno fiilis tästä palvelukokemuksesta. Kaikki nämä kotiin kuljetukset ja nämä, miten he niin kuin hoiti sen, että ne viimeisteli sen, että me saadaan varmasti tuote turvallisesti kotiin, niin se oli kyllähän piste iin päällä.